Lähdetään tekemään askelkyykkyä taakse ja yhdistetään siihen polvennosto tai vaativammalla tasolla jopa hyppy. Lähdetään täältä tekemään, eli astutaan taakse, polvet ja noin 90 kulmaan. Ja täältä nostetaan toinen polvi ylös. Ja kädet menee aina samaan tahtiin vastakkaisella puolella. Eli alas ja ylös. Vasen jalka, oikea käsi, oikea jalka, vasen käsi. Ja näitä on hyvä tehdä 8 per puoli. Ja askelkyykyssä aina on tosi tärkeää se, että se liike alas mennessä on tosi hissimäinen. Eli yläkroppa ei kippaa tänne eteen, tää käy aika helposti monilla. Vaan se pysyy koko ajan tässä keskellä, eli ryhti pysyy hyvänä. Ja sieltä polvi ylös. Ja kun on 8 tehnyt per puoli, niin vaihdetaan toisinpäin. Eli sama juttu. Erittäin hyvä tasapainoharjoitus myös samalla. Hyvä. Tämä liike on ihan äärimmäisen hyvä liike just pakaroille ja reisille. Ja jos tekee hypyn kanssa, niin saa vielä aktivoitua sen pohkeen sinne mukaan. Tämä on myös tosi hyvä sykkeen nostattaja. Eli takuulla näitä kun tekee, niin saa sykkeen korkealle ja hien pintaan ja itsensä hengästymään. Eli kummatkin puolet putkeen, 18 per jalka, sen jälkeen minuutin palautus ja sitten lähdetäänkin toiselle sarjalle, yhteensä 4 sarjaa. 1, 2, 3, 4.